Tämä on Amerikan vaalit podcast, ohjelma, jossa seurataan Yhdysvaltain tulevien presidentinvaalien loppusuoraa tosissaan, mutta ei vakavasti. Tänään on 51 päivää aikaa vaaleihin, ja tällä viikolla käytiin ensimmäinen näillä näkymin viimeinen ehdokkaiden välinen väittely, jossa Kamala Harris pyyhki lattia Donald Trumpilla. Puretaan kampanjoiden ja medioiden reaktioita siihen, ja ei liene epäselvää, että ovat käyneet toistensa kimppuun kuin kissat ja koirat, josta on muuten tänäänkin juttua. Mä oon Juuso Myllyrinne ja kaverina mulla on tässä Helsingin Sanomien Emil Elo. Moi Emil. Terve, terve. Me tehdään tää nyt päinvastoin, että nyt on mun aamu ja nyt on sun ilta. Mä juon kahvia ja sä oot siirtynyt jo konjakin pariin. Joo, tai kello on 5:30 illalla, että mä en ole kuitenkaan ihan tollainen valtion virkamies elämäntavalta, niin mä odotan aina 7. Pikku kakkonen vielä on päällä. Joo. Okei, me ollaan saatu pari kuulijakysymystä. Mä ajattelin, nämä voisi ottaa heti alkuun. Katariina M. Kiitos kysyi, vaimoille näistä. Joo, kiitos vaimoille näistä. Katariina M. Vaimo kysyi, että onko sitä pakko tehdä. Mutta Katariina M. kysyy, onko tämä siis ensisijaisesti YouTube-homma? Olenkin ihmetellyt, miksi podissa jatkuvasti katsotte klippejä. Tämä on sun podcasti, niin vastaa. Niin, niille, joille mielikuvitus ei riitä, niin voi mennä katsoa YouTubesta kuvan kanssa, mutta muut voi kyllä. Varmaan yritetään tehdä tämä niin, että tämä toimii molemmissa formaateissa, että jos on joku video, niin me yritetään kuvailla, mitä siinä oli, jos visuaalinen elementti on tärkeää, mutta tätä saa käyttää ihan miten haluaa, joko YouTubesta tai sitten mistä vaan Spotifysta, mistä ikinä haluakaan kuunnella. Okei, Heikki Karjalainen lähestyy Twitterissä. Pohditte, miten suomentaa county. Eikö se ole piirikunta? Okei, se on varmaan se on varmaan se yleisin suomennos. Okei, ja hän jatkaa, kuka tämän ohjelman rahoittaa? Artisti maksaa. Tätä tehdään ihan vaan rakkaudesta lajiin, että tässä ei kukaan ei voita rahaa tällä. Ei, mutta jos vaikka Rolex haluaa, niin ottaa yhteyttä, niin me kyllä kuunnellaan. Joo, meillä on pieni, mutta vaikutusvaltainen yleisö. Se on just hyvin sopisi tuollaisen luxury-brändiin. Okei, mennään asiaan. Nyt on kulunut 4 vuotta, tuntuu 4 vuotta, 4 vuorokautta väittelystä, ja alkaa pikkuhiljaa selviämään, mitä vaikutusta sillä on ollut tähän kisaan. Kamala Harrisin tiimi julkisti tilastot, että ne on kerännyt karvan alle $50 miljoonaa vuorokaudessa tämän väittelyn jälkeen, ja mittakaavaa antaa se, että koko elokuun saldo niiltä oli 360 miljoonaa, ja Trumpin vastaava luku koko elokuulta oli 130 miljoonaa. Ja siis 50 miljoonaa yhdessä päivässä, kun Trumpin koko kuukauden saldo oli 130 miljoonaa. Mitä tämä sun mielestä Emil kertoo yleisöreaktiosta tähän? No varmaan se heijastelee sitä, mitä tilastotkin sanoi, että Harris voitti. Tämä on sitten niitä konkreettisia esimerkkejä siitä voitosta. Varmaan yleisö ehkä, varsinkin meidän yleisö, siis Suomea, jos ajatellaan, niin monet ajattelee, että rahamäärä on vaikutan abstrakti niin kuin pelitilanne. Toisella on 150, toisella on 120, ja sitten niin ei ajatella sitä rahana ehkä, vaan se on vain joku tilasto. Mutta sehän on ihan konkreettinen asia, että sitä rahaa kerätään, että sitä voidaan käyttää. Mä muistan silloin, kun mä asuin Jenkeissä, niin mä olin aika häkeltynyt siitä vaalimainonnan määrästä, mitä ihmisille pusketaan. Et verkkokalvot täyttyy aika aktiivisesti erilaisesta vaalimainonnasta. Suomessahan täällä esimerkiksi telkkarissa mainostaa lähinnä Alexander Stubb ja kokoomus. Mutta siellä se oli kyllä mulla ei ole varaa kuin kokoomuslaisilla mainostaa. Niin, sä sen sanoit. Mutta miten se sä asut Kaliforniassa, siellä ei nyt ehkä ole mitään vaalimainontaa, koska demokraatit voittaa sen kuitenkin. Niin täällä presidentinvaalimainontaa ei ole oikeastaan, että sitä näkee jossain niin kuin, jos katsoo jotain vaikka isoja foodismatseja tai amerikkalaista jalkapalloa tai muuta, niin sitten tulee niin kuin nationwide-mainoksia. Saattaa olla kampanjalle tehokkaampaa ostaa koko valtion kattava mainos, kuin yrittää poimia ne rusinat pullasta, vaan nämä tietyt osavaltiot. Että se saattaa olla niin kuin mediateknisesti tehokkaampaa. Niin silleen tulee nähtyä muutamia mainoksia silloin tällöin. Sitten tietysti täällä on
tässähän niin vaalien aikana on muitakin kamppailuja kuin presidentinvaalit. Niin tämä alue, missä mä asun, on Kalifornian 27. Vaalipiiri, niin tämä on yksi tiukimpia vaalitaisteluita niin kuin, edustajahuonepaikan kannalta täällä Kaliforniassa, että nämä menee niin kuin ihan muutamalla 100 tai 1000 äänellä menee se paikka niin ja näin, koska tämä on niin kuin hyvin, hyvin tarkasti 50-50. Miten, kun sä näet tosi paljon mainoksia varmaan arjessa kuitenkin netin kautta, niin miten nämä tämmöiset midterms, tai siis nämä kongressivaalit versus presidentinvaalit, niin onko ne samanlaista uhkailua ja vittuilua? Ja... No, on aika paljon sitä, että kytkee paikalliseen politiikkaan kiinni, että pitää olla joku kärki, että esimerkiksi täällä niin kuin paikallinen demokraatti puhuu siitä, että hän parantaisi liikenneväyliä Santa Claritasta Los Angelesiin, että se olisi niin kuin yksi hänen kärkihommia. Ne yrittää löytää sellaiset kampanjakärjet, jotka liittyy jotenkin ihmisten arkeen ja elämään, mikä nyt ei ole mitenkään hirveän yllättävää. No sellaista kuntavaalimenoa. Kuntavaalimenoa, joo. Ja ne on vähän köpösempiä. Ne on sitä selkeästi piirisarjatason mainontaa, että ne on niin nettisivut on huonommat ja mainokset on huonommat ja kaikki, mikä ei ole hirveä yllätys. Se ehkä myös nuo summat on aika erilaisia, mitä käytetään. Joo. Okei, palataan presidentinvaaleihin. Kamala Harris oli kampanjatilaisuudessa North Carolinassa, mikä on yksi näitä tärkeitä alueita, ja hän oli siellä sitten heti vaatimassa uutta väittelyä. Katsotaan tässä pieni klippi, tai ne, jotka kuuntelee, niin voi kuvitella, miltä tämä näyttää Kamala Harris North Carolinassa kampanjatilaisuudessa. 2 nights ago, Donald Trump and I had our first debate. And I believe we owe it to the voters to have another debate. Because this election and what is at stake could not be more important. On Tuesday night, I talked about issues that I know matter to families across America, like bringing down the cost of living, investing in America's small businesses, protecting reproductive freedom, and keeping our nation safe and secure. But that's not what we heard from Donald Trump. Instead, it was the same old show. That same tired playbook that we've heard for years. With no plans for how he would address the needs of the American people. Because, you know, it's all about him. It's not about you. Well, folks, I said it then, I say it now. It's time to turn the page. Turn that page. Turn that page. Turn that page on uusi lause. Näitä tietysti seuraa tämmöisen political junkie, kun katsoo näitä väittelyitä, niin huomaa pienimpiäkin eroja, tai mitä väittelyä, näitä kampanjatilaisuuksia, niin huomaa tosi pieniäkin eroja. Niin Turn the page on nyt tullut uutena. Miten sä näet markkinoinnin ammattilaisena, niin tällainen niin sloganeiden jatkuva vaihto, tai nyt jatkuva, tämä nyt on vissiin toinen slogan, mikä tässä on tarttumassa kiinni, niin onko se hyvä vai huono asia? No varmaan niin kuin yleinen sääntö olisi se, että niin kuin jatkuvuus ja tavallaan niin consistency olisi tärkeää, mutta että tällaisessa tilanteessa, missä tavallaan rakennetaan lentokonetta sillä hetkellä, kun se on jo ilmassa, mikä tällä kampanjalla on, niin varmaan ne joutuu kokeilemaan vähän erilaisia juttuja. Voi olla, että se on myös testattu jossain niin kuin focus groupissa, kohderyhmäkeskustelussa, ja ne on varma, että se on testattu. Niin. Siis mä en usko, että tuolla ei koiteta mitään, kyllä se on testattu. Me aina välillä unohdetaan ehkä miten loppuun asti hiottuu toi kampanjointi on. No ehkä Donald Trump on asia erikseen, hän on aika spontaani ja tekee asioita siinä hetkessä, mutta kyllähän perinteisesti molemmat puolueet
ja nyt ehkä varsinkin demokraattipuolue on aika analyyttinen ja menee niin kuin datan perusteella eteenpäin. Se on mielenkiintoista niin lukea siitä, että mitä se vaatii esimerkiksi tämmöisen vaaliväittelyyn valmistautuminen, että mikä se on se tavallaan se normaali prosessi. Ja me ollaan tietysti luvattu tässäkin ohjelmassa esitellä ihmisiä ehdokkaiden takaa, niin yritin selvittää, kuka tämä tiimi oli, joka auttoi Kamala Harrisin valmistautua tähän vaaliväittelyyn, joka oli niin kuin, tavallaan niin 10+ suoritus monen arvioijan mukaan. Niin sieltä löytyy tämmöinen nainen kuin Karen Dunn, joka veti tätä väittelyvalmistautumistiimiä. Karen Dunn on yksi tämän maan kovimpia lakimiehiä. Niin kuin hänen arkityönsä on edustaa yleensä tällaisia niin kuin tekkifirmoja. Hän on ollut esimerkiksi Applen lakimies Apple versus Epic Games keississä, joka oli yksi hänen isoimpia voittojaan. Ja muutenkin on tämmöinen poliittinen aktiivi. Mutta että yksi hänen niin kuin erikoisosa-alueensa on se, että hän auttaa näitä demokraatteja valmistautumaan näihin väittelyihin. Ja mä oon löytänyt Karen Dunnista, hän ei tietystikään anna nyt mitään haastattelua, kun ei varmaan halua viedä huomiota pois Kamala Harrisista, mutta mä löysin sen 2 vuotta vanhan haastattelu, jossa hän puhuu siitä, että minkälaista on valmistautua debattiin. I mean, it's possible that we're the leading people because nobody else wants to do it. I think debate prep is sort of a niche activity. It is very multidisciplinary. And by that, I mean, you have to understand the substance of the entire range of policy issues that could come up at a debate. You also have to understand communications because ultimately you're helping a candidate get out there and speak to an incredibly large audience. Debates get the second largest audience to the Super Bowl. So it's usually somewhere between 60 and 90 million people, which is an incredible number. Yeah. And you also have to know how to run a really excellent professional process to get the person prepared to ultimately stand on the stage. So I do view it as a pretty holistic experience and pretty intense for a period of about 6 weeks to 2 months in September and October of an election year. Aika sairasta, että 2 kuukautta on normaalitapauksessa, jossa niin kuin tässä vaiheessa oltaisiin jo kampanjoitu vuosi, niin 2 kuukautta siitä käytettäisiin tähän väittelyyn valmistautumiseen, mikä niin kuin kertoo siitä, että miten tärkeitä nämä väittelyt on tässä kampanjassa. Karen Dunnhan nousi politiikan keskiöön verrattain varhain. Hän oli siis opiskelijana Hillary Clintonin lehdistösihteeri 90-luvun lopussa. Ja sitten hän on kaikki politiikkanörtit kuulolle. Hän oli tällaisen ohjelman kuin House of Cards. Varmaan kaikki, tai molemmat meidän kuuntelijat on joskus katsonut sitä. Hän oli sen asiantuntija. Hän oli siellä kulisseissa kertomassa, että näyttääkö tämä uskottavalta vai ei. Joo, ihan mielenkiintoista niin kuin nähdä näitä. Siis se oli Obaman prepissä mukana, Clintonin prepissä mukana, Kamala Harrisin varapresidentti debattiprepissä mukana. Ja mitä tämä tarkoittaa, tämä tämmöinen valmistautuminen, niin esimerkiksi tällä kertaa Kamala Harrisin tiimi oli rakentanut pittsburghilaiseen hotelliin 1:1 kopion tästä lavasta, jossa tämä väittely tapahtui. TV-valot ja kaikkien kameroiden paikat oli katsottu. Ja siellä sitten tehtiin tällaisia harjoitusdebatteja, ja ne on siellä niin kuin yrittänyt testata joka ikisen lauseen ja ilmeen, ja millä tavalla ne kätellään siinä alussa ja muuta. Että tämä on niin kuin siinä mielessä ollut kyllä aika kova paikka sille Harrisille, että siinä pitää tehdä niin monta asiaa samaan aikaan ja muistaa niin monta juttua. Että siihen nähden niin aika kova suoritus. Oli kyllä. Mutta toisaalta mä veikkaan, että Yhdysvaltain presidentiksi ei hakeudu sellainen ihminen, joka lähtee kauppaan ja miettii, mitä helvetti mun pitikään ostaa. Niin. Sillä pystyy käsittelemään aika isoja määriä tietoa ja prosessoimaan sitä. Joo, Trumpin väittelyvalmistautuminen on ollut enemmän sitä, että sillä on ollut tämä Matt Gaetz ja Tulsi Gabbard niin kuin, muistuttamassa sitä, niin kuin, ne puhuu policy timeista, eli tavallaan niin kuin politiikka-aikaa, niin ne on käynyt jotain
statseja läpi ja jotain niin tällaisia täkyjä, mutta ne ei ole tehnyt varsinaisesti mitään niin tällaisia harjoitusväittelyitä, ja se ehkä sitten vähän näkyy tässä loppusuorituksessa, että Trumpille ei ollut niin kuin vastaiskuja ehkä mietitty ihan niin paljon, ja siellä oli vaan niin muutamia omia pointteja, joita hän toi sitten jatkuvasti esille. Mutta mä oon ymmärtänyt, että Trump on muutenkin aika paljon tällainen, että hän hyppää tilanteisiin niin kuin hirveästi harjoittelematta, mikä on osa tätä hänen viehätystään, koska hän on oikeasti ollut aika nopea tällaisissa tiukoissa tai niin kuin väittelyissä ja sodissa, mutta tässä väittelyssä sitä ei nähty. Ja se saattaa liittyä siihen, mistä ollaan puhuttu aikaisemminkin, että hän on 8 vuotta vanhempi kuin se Donald Trump, joka me opittiin tuntee silloin politiikan näyttämöllä, kun hän tavallaan tuli. Joo. Hän oli jotain tätä uutta. Nyt hän on yhtäkkiä tuommoinen lähempää 80 oleva räyhääjä. Grumpy old man. Yells at clouds. Joo, tätä samaa huomioon oli huomannut tämmöinen kaveri kuin Philip Rines. Philip Rines oli Kamala Harrisin harjoitusvastustaja, joka puki päällensä niinku Trump-maisen puvun ja pitkän solmion ja maalasi naamansa oranssiksi. Philip Rines on tällainen poliittinen konsultti ja pitkän linjan tämmöinen korkea virkamies, joka on myös niinku Clintonin hallinnossa mukana. Ja tämä on niinku näitä samoja tavallaan niinku demokraattien tavallaan ykkösketjua sieltä 90-luvulta lähtien. Ja Philip Rines antoi haastattelun, jossa hän kertoi, että mitä huomiota hänellä oli Trumpin väittelysuorituksesta, koska hän on tietysti seurannut ja yrittänyt omaksua kaikki Trumpin tavat ja tiedot. But the thing that I noticed over the 8 years is that he's really decompensating. I mean, his language has always been choppy. He's always digressed. There's something else going on there. I think we all watch it and it's like, oh, he always speaks like that. He does not. He's losing, like if I lose track of my thoughts, I stop for a second. When he loses track of his thoughts, he just goes to another thought quickly. So it doesn't sound like anything. Yeah. It just sounds like he's jumping around. That's not what he's doing. He's also he'll go off on COVID for 10 minutes and not say Tony Fauci. I mean, 4 years ago, he would go on for 5 minutes about Tony Fauci. So there's something, I'm in the camp that has always noticed that, but just very narrowly in terms of watching everything he has said and done over the last few months and reading every word, there's something not right up there. Niin hyvin samanlaisia huomioita, että jotain on tapahtunut, joku muutos tässä on tapahtunut, ja että Trump ei ole enää se sama henkilö kuin oli aikaisemmin. On pakko miettiä Philip Ricea. Hän on siis käynyt Kolumbian yliopiston, ja hänellä on varmaan ollut tällaisia ambitioita politiikan suhteen, ja hän on päässyt sinne ykköskenttään, mutta aina kun se maalaa naamaansa oranssiksi ja pukee sitä kravaattia, niin miettiiköhän se että vittu tämmöinen hyvin. Se sanoi, että on niin outo kokemus, kun hän ei ole koskaan tavannut Kamala Harrisia aikaisemmin, että se tapaat niin Yhdysvaltain varapresidentin ja se, hello Madam President, ja 20 minuuttia myöhemmin sä huudat sille, että sä oot tuhonnut tämän maan. Okei, no hei, on olemassa yksi henkilö, joka on sitä mieltä, että Trump voitti nämä väittelyt ihan ylivoimaisesti. Ja se on tietysti Donald Trump itse. Hän soitti hänen niin kuin emotional support-ohjelmaan, mikä on tämä Fox Newsin aamuohjelma, Fox and Friends, jossa on nämä 3 juontajaa joutuu aina kuuntelemaan sen pitkiä sepustuksia. Siellä istuu aamutelkkarin sohvalla niin kuin panttivangit. Ja sitten Trump vaan ränttää, mitä ikinä haluaakaan. Niin tässä on klippi siitä, että mitä Trump sanoi soittaessaan Foxin aamuohjelmaan. I won the debate according to C-SPAN by a lot. According to every single, I think we had 14 polls that we sent to you. Everyone had me winning. We had a terrible network. I think they were terrible. They should be embarrassed. I mean, they kept correcting me, and what I said was largely right, or I hope it was right. I hope it was right.
niille, jotka katsoo YouTubesta, niin ne on kyllä säälittävän sinne juontajat siinä sohvalla. Mä voin kuvitella, että siellä on joku tuottajansa eteenpäin. Meidän pitää saada nämä syksyn pullaresiptit kerrottu täällä. Mä haluaisin, siis mua kiinnostaisi tietää teknisesti, miten toi menee. Et Donald Trumphan vaikuttaa ihmiseltä, joka ei ole silleen, että kun tuottaja, hän soittaa aamutelevisiosta, tuottaja sanoo, että venä vartti. Meidän niin toi Martha Stewart pitää saada nyt jotenkin niin säännöllisesti ulos tuolta lavalta, että sun pitää venää hetki, vaan ei, vaan kyllä se menee, kun se soittaa, niin sitten niin nyt mennään. Ja miten se, kuka se on se, joka ottaa sen puhelun vastaan? Kuka se on, niin miten se prosessi menee? Niin, sitten sulla on Selena Gomez odottaa siellä green roomissa, hän olisi tullut puffaamaan uutta levyään tai jotain. Niin. Sori, hei. Nyt mä en tiedä, kauan tässä menee. Tässä voi mennä mitä vaan. Jos sillä tulee kusihätä, niin tämä kestää vaan vartin. Okei, Trump otti kantaa myös Taylor Swiftiin, joka endorsasi Kamala Harrista. I was not a Taylor Swift fan. It was just a question of time. You couldn't possibly endorse Biden. You look at Biden, you couldn't possibly endorse him. But she's a very liberal person. She seems to always endorse a Democrat, and she'll probably pay a price for it in the marketplace. Tämähän noudatteli tätä klassista go woke, go broke narratiivia, mikä Jenkeissä aika usein sitten tulee. Mutta mä en usko, että Taylor Swift menee broke tämän endorsauksen myötä. Siinä mielessä Trumphan on oikeassa, että Taylor hän on aikaisemminkin endorsannut demokraattikampanjoita, eikä sillä tuntunut olevan hirveästi vaikutusta hänen uraansa. Että ihan hyvin sillä menee. Ei mitään hätää, ei tarvitse huolestua. Joo, ja siis yleisesti mä oon sitä mieltä, että nämä julkisten endorsaukset, ne on sellaisia, ne on ehkä vähän omia julkisuustempauksia myös, mutta niillä ei ole niin mitään ratkaisevaa merkitystä vaalien kannalta. Mutta Taylor Swifthän on monessa mielessä poikkeus niin artistina ja myös julkiksena, niin ehkä tässä voi olla, koska siis ilmeisesti 12 tunnin sisällä, kun hän julkaisi tämän linkin, mistä pääsee rekisteröitymään, niin sitä linkkiä oli käyttänyt 380 000, tai se oli klikattu 380 000 kertaa. Ja kun ottaa huomioon, että hän on Pennsylvania oma tytär, jos sitten olisi niin kuin murto-osakin ollut pennsylvanialaisia, jotka olisivat niin tehnyt äänestyspäätöksen, mitä voi olla jossain määrin ratkaisevaa. Joo, kyllä mä luulen, että sillä saattaa jotain vaikutusta olla, mutta jos miettii sitä numeroa, että sanotaan, että se on 400 000 klikkiä tuli siihen linkkiin, niin mä sanoisin lähtökohtaisesti tuollaisesta julkaisusta vain puolet niistä klikeistä tulisi Jenkeistä. Että se on ihan sama, että mitä Taylor Swiftin saksalaiset fanit klikkaa sitä ja menee katsomaan sitä julkaisua, niin sille ei mitään merkitystä. Okei, sitten mulla on 200 000 klikissä. Ja mikä on niin kuin klikin ja konversion välinen suhdeluku, niin mä sanoisin markkinoijana, varmaan tämmöinen suhteellisen varovainen voisi olla 1:10. Ja okei, 200 000 klikistä sä saat 20 000 uutta äänestäjää. Jos nämä 20 000 uutta äänestäjää jakautuu 50 eri osavaltioon, niin ei se montaa 100 uutta äänestäjää ole per osavaltio. Ja varsinkin näissä battleground stateissa. Mutta se, mikä vaikutus tällä Taylor Swiftin endorsaamisella saattaa olla, on se niin kuin energisoiva vaali-innostuksen. Se, että nuoret äänestäjät itse asiassa lähtevät liikkeelle. Että voi olla, että ne oli rekisteröitynyt äänestämään, mutta nuoret on ollut itse asiassa yllättävän laiskoja täällä Amerikassa äänestää. Ja niin kuin yli 65-vuotiaat äänestää paljon aktiivisemmin kuin Gen Z. Ja se on sitten tietysti tehnyt sen, että sen takia meillä oli Joe Biden presidenttinä. Sen takia meillä oli Donald Trump presidenttinä, kun vanhat valkoiset miehet äänestää vanhoja valkoisia miehiä. Näissä vaaleissa on sikäli mielenkiintoista, ilmeisesti tilastojen mukaan aika moni näistä, jotka äänesti Joe Bidenia ja Donald Trumpia, niin biologia on tehnyt tehtävänsä ja heitä ei enää ole. Joo, biologia ja COVID myös, että jossain Floridassa, niin katsotaan tuosta COVID deaths Florida. Mä haluan nähdä sun Googlema adsit huomenna. 90 000 COVID-kuolemaa pelkästään Floridassa.
Ja näistä suurin osa oli näitä vanhempia ihmisiä, ja suurin osa niistä, jotka kuoli, sattui olemaan republikaaneja, koska he eivät uskoneet maskeihin ja social distancing. Niin tällaisilla asioilla, demografisilla asioilla saattaa olla vaikutusta, vaikka nyt tuntuukin aika makaabereilta ajatella, että joku taudin kuolleisuus saattaa vaikuttaa siihen. Esimerkiksi Florida on nyt 2% päässä tietyissä mittaustuloksissa. Ja jos Florida kääntyy, niin silloin tämä on niin kuin täydellinen niin kuin selkävoitto. Se on ihan sama, mitä Pennsylvaniassa tapahtuu, koska Floridasta saat 2 kertaa enemmän, tai 1,5 kertaa enemmän ääniä. Valitsijamiehiä, niin. Valitsijamiesääniä. Valitsija-ihmisääniä. Euroviisupisteitä. J.D. Vance, tämä Trumpin varapresidentti, kummallinen internet-trolli, niin oli täällä Spin Roomissa. Spin Room on siis tällainen tila, jossa tämän debatin jälkeen toimittajat ja sitten kampanjoiden edustajat pääsee tapaamaan toisiaan ja ne pääsee kertoa, että okei, missä meni hyvin ja missä meni huonosti. Niin aika erikoisesti nämä republikaanit vielä jatkaa tätä, että Ohiossa syödään kissoja ja koiria, haitilaiset maahanmuuttajat syö meidän lemmikit keskustelua, vaikka se on niin kuin todistettu vääräksi jo vaikka kuinka monta kertaa. Mutta he jostain syystä päättävät jatkaa vielä tätä keskustelua. Ja toi on vähän semmoinen, että comb over hiustyyli, että jos et sä voi niinku peittää sitä, niin sit vaan niinku rokkaa sitä, jos se täytyy meinaa. Et nyt ne on niinku vähän niinku jäänyt housut kintussa niinku kiinni, niin älä sit myönnä. Hyökkää 2 kertaa kovempaa. Why push something that's not true? Well, first of all, city officials have not said it's not true. They've said they don't have all the evidence. They said they have no evidence. We've heard from a number of constituents on the ground, Caitlin, who both first-hand and second-hand reports saying this stuff is happening. So they very clearly, meaning the people on the ground dealing with this, think that it is happening. And I think that it's important for journalists to actually get on the ground and uncover this stuff for themselves when you have a lot of people saying, my pets are being abducted, or geese at the city pond are being abducted and slaughtered right in front of us. This is crazy stuff. And I think it's interesting, Caitlin, that the media didn't care about the carnage wrought by these policies until we turned it into a meme about cats. And that speaks to the media's failure to care about what's going on in these communities. If we have to meme about it to get the media to care, we're going to keep on doing it. Senator, you talked about that your office has gotten a lot of reports. I mean, if someone calls your office and says they saw Bigfoot, that doesn't mean they saw Bigfoot. Why? I mean, you have a sense of responsibility as a running mate, and he certainly does as the candidate to not promote false information, right? Caitlin, it's a totally fair point, but nobody's calling my office and saying that they saw Bigfoot. What they're calling and saying is we're seeing migrants kidnap our dogs and cats, and city officials aren't doing anything about it. Caitlin Collins on kyllä erittäin hyvä journalisti. Minusta on hienosti aseteltu tuo kysymys. Vaikka se olisi mietitty etukäteen. Ne ehkä tiesi, että ne tulee jatkaa sitä, ja sitten niillä oli mietittynä comeback. Joo, mutta siis tämä koko rakenne on hyvin erikoinen, että miksi J.D. Vance puolusti sitä, että he jatkaa tätä kissakoirakeskustelua, on se, että okei, voi olla, että täällä nämä kaupungin viranomaiset ei ole nähnyt mitään todisteita siitä, mutta meillä on joku äänestäjä soittanut meidän toimistoon, ja sen takia journalistien pitäisi mennä sinne tutkimaan tätä asiaa, ja sen takia me jatkamme tätä keskustelua. Tämä on niin kuin hyvin käänteinen, omituinen, niin kummallinen logiikka tässä. Joo, toi ei pääsisi lauselogiikan tentistä läpi toi päättelyketju. Mä mietin tässä sitä, että siis se Springfieldin tilannehan on oikeasti aika mielenkiintoinen. Siis onko se 50 000 ihmisen tai jotain, siis se on vähän Raumaa isompi kaupunki, ja sinne on lyhyessä ajassa tullut 10 000–20 000 maahanmuuttajaa. Se on oikeasti sellainen tilanne, mikä varmaan vähän sekoittaa sitä kaupungin dynamiikkaa ja syntyy ehkä konflikteja ja ongelmia. Kun iso muutos, yhtäkkinen muutos. Siinä olisi varmaan oikeitakin asioita, mistä voisi keskustella. No on, mutta on tuossa niinku aika erikoista, että tämä puolue, joka ei halua tai jotka ei ole erityisen innostunut esimerkiksi suojelemaan lapsia koulussa siltä, että niitä ammutaan, niin on yhtäkkiä tosi huolissaan jostain hanhista.
miettikää hanhia. Niin tämä on mun mielestä, niin tämä kaksinaismoralismi tässä on niin kuin aika selkeä, että tätä vaan käytetään niin kuin poliittisena lyömäaseena, että ruskeat ihmiset on epäilyttäviä. Tämä on niin kuin rasistinen meemi, jota sitten vaan niin kuin toinen presidenttiehdokkaista jakaa. Ja mä väitän, että se ei ole kauhean kannattavaa, koska tämä vaan alleviivaa sitä yllättävän suosittua mielipidettä, mitä Walz ja Harris jakaa, on se, että nämä on outoja tyyppejä. Nämä on outoja. Niin. Tämä niinku tällainen, että ne syö meidän kissat, niinku outo meemi, nettitrollaus, niin ei se tuo niitä Pennsylvanian Erie-piirikunnan moderaattinaisia sun taakses. Ei se niinku... Ei, ja sitten koko 4chan-jengi on varmaan... Niin, siis yes. 4chan-jengi on varmaan sillä, että vitu jees, lol, mutta ei niillä ole mitään väliä. Niin. Et ei niinku, näissä vaaleissa Donald Trumpin ongelma on se, että hänellä on se ydinjoukko on hänen takanaan, ja se on iso, mutta se ei vielä riitä. Hän tarvitsisi muitakin. Se, mikä energisoi sitä ydinjoukkoa, vieraannuttaa kaikkia muita. Et se on nimenomaan perustavanlaatuinen ongelma tässä touhussa. Ja sitten se energisoi myös Harrisin porukkaa. Se, joo, kyllä. Toi niinku se, että sä hyökkäät kuviteltujen haitilaisten kissansyöjien kimppuun, energisoi Harrisin kampanjaa ja hänen äänestäjiään osoittelemaan tuo ympäri nettiä, että tsekatkaa, miten batshit hulluja nämä tyypit on. Joo. Nyt me päästään esittelemään uusi hahmo tässä meidän podcastissa. Niille ihmisille, jotka ei tunne Mayor Peteä, niin tämä tulee olemaan teille kyllä melkoinen herkkupala. Me luulen, että me soitetaan jollekin uudelle tyypille. Ei. Jussi Parviainen. Just Parviaisen Jussi. Mitäs mieltä? Mayor Pete, eli Pete Buttigieg, on hän on tällä hetkellä Yhdysvaltain liikenneministeri ja entinen South Bendin kaupunginjohtaja, joka on noussut demokraattisen puolueen eliittiin niin kuin älynsä ja viestintätaitojen ja sitten tämän 2020 presidenttivaalikampanjansa ansiosta, jossa hän oli ensimmäinen avoimesti homoseksuaali pääehdokas. Ja Mayor Peteä povattiin, se oli yksi näistä vaihtoehdoista myös Kamala Harrisin varapresidenttiehdokkaaksi. Mutta hän on ollut hyvin aktiivinen tähän Harrisin puolesta puhuja, käynyt paljon esimerkiksi Fox Newsissa keskustelemassa. Hän on sellainen Pokemon-pallo, joka heitetään niin tämmöisiin tiukkoihin tilanteisiin. Joo, ja hän tuntuu niin oikein nauttivan näistä niin kovista paikoista, mutta Pete Buttigiegillä oli teoria siitä, että miksi Trump puhuu tästä kissojen syömisestä jatkuvasti. This is a strategy. And there's even more to it than demonizing immigrants, although that's obviously part of what he's doing. This is a strategy to get us talking about the latest crazy thing that he did, whatever urban legend he amplifies. Right now it's about people eating cats or geese or whatever, because he cannot afford for us to be talking about his record. He doesn't want us talking about the fact that we lost manufacturing jobs on his watch, even before COVID, which is why the United Auto Workers are against him. He doesn't want us talking about the fact that his main economic policy promise he actually kept was to cut taxes for the rich. He doesn't want us talking about how he demolished the right to choose in this country, that he's the reason that even IVF could be banned in many places in this country. The last thing he wants us to do is to talk about his record or his agenda. So what he wants us talking about is whatever crazy nonsense he can thrust into the center of the internet and the media conversation. Vaikea kertoa, että mä oon täältä Suomesta tämmöinen keskivertotoimittaja, niin mun on vaikea sitten sanoa Pete Buttigiegille, että sun analyysi on paska. Joo, ei, kun muista ihan asiallinen analyysi, mutta okei, no tähän sä voit ehkä sympatiseeraa enemmän journalistina. Tässä on Trump oli omassa kampanjatilaisuudessaan ja hän jatkoi myös tätä kissakoira-keskustelua. Ja mä jätin tähän ton CNN:n juontaja Caitlin Collinsin reaktion, koska siinä on tämä ei ole ehkä toinen ihminen tässä podcastissa, joka niin kasvoista näkee, että mitä helvettiä mä oon tehnyt elämälläni, miksi mä oon joutunut tällaiseen tilanteeseen, kun hän joutuu kertomaan
miljoonille katsojilleen, että kukaan ei syö näitä kissoja. The recording of 911 calls even show residents are reporting that the migrants are walking off with the town's geese. They take in the geese. You know where the geese are? In the park, in the lake. And even walking off with their pets. My dog's been taken. My dog's been stolen. This can only happen. These people are the worst. He is repeating something that he amplified to 67 million people on Tuesday night during that debate, except then, of course, Trump said that they are not only taking pets, but also eating them. As officials have said, and we have repeated endlessly on air, there are no credible reports that is happening. Trumpin porukkahan jakaa näitä videoita, missä nämä ihmiset väitetysti on niin kuin otettu just kiinni. Tosin mä ihmettelen, että niissä videoilla on kuitenkin poliiseja, ja niin kuin viranomaiset sanoivat, että mitään tällaisia viranomaistehtäviä ei ole ollut tähän liittyen, että miten sitten nämä videot jotenkin todistaa jotain, en tiedä. Näitä erilaisia videoita on internetti täynnä. Mehän ei niinku, vaikka että jossain videolla on niinku musta ihminen ja sitten siellä niinku kaukaisuudessa kulkee hanhi. En mä tiedä, onko se kuvattu Springfieldistä, niinku, mitä tässä tapahtuu. Se voidaan niinku kontekstoida ihan mihin vaan haluamaansa suuntaan. Niin, ja tässä varmaan niinku on kysymys, jos niinku joko disinformaatiosta tai misinformaatiosta, joku tahalleen tai vahingossa jakaa väärää tietoa. Ja mä en tiedä, ootko seurannut, Emil, tätä Tenet-skandaalia, mikä täällä lähti vähän yli viikko sitten purkautumaan? Liittyykö se tähän siis Venäjän, että ne on maksanut influenssereille, että puhukaa kaikkea skepediä netissä? Joo, eli Tenet Media on tällainen yritys, joka on kanadalaisen pariskunnan Lauren Chenin ja Liam Donovanin toimesta perustettu Tennesseeihin, ja ne on saanut rahoituksen siihen 9,7 miljoonaa, ja nämä rahat on tullut Venäjältä. Tämä on niin kuin Venäjän tämän RT-kanavan niin kuin alaosion kautta jaettu sinne, eli käytännössä Kremlin omaa rahoitusta. Ja ne on palkannut kasan näitä suosittuja tällaisia konservatiivisia sosiaalisen median tähtiä, kuten Tim Pool tai Dave Rubin, tuottamaan sisältöä, joka edustaa näitä Venäjän tavoitteita, että aiheuttaa porua ja Venäjän myönteisiä näkemyksiä vaalivilpistä, COVID-19, maahanmuutosta, Ukrainan sodasta ja näin poispäin. Ja tämän raportin mukaan, tai tämän tutkimuksen mukaan, mikä nyt viranomaiset on aloittanut, niin ilmeisesti nämä itse tähdet eivät ole tietäneet siitä, että he ovat saaneet rahaa Venäjältä, mutta kun tässä niin seuraa sitä, että hetkinen, niille on annettu palkkioita satoja tuhansia dollareita jostain yhdestä videosta, ja nämä videot tällä Tenetillä on saanut joitain tuhansia katseluita, niin tavallaan tässä ei ole mitään järkeä, niin kuin, että se logiikka ei toimi. Että heidän varmaan hälytyskellot olisi pitänyt ruveta soimaan, että kuka mulle maksaa tästä, että mä teen tällaista soopaa. Niin tämä on niin kuin 2016 vaaleissa puhuttiin paljon tästä Venäjän vaikutuksesta, mutta se on edelleen voimassa kyllä, että he tekevät tätä. Totta kai tekee. Siis mä väitän, että jokainen maailmanpolitiikan näyttämöllä siellä niin kuin korkeammalla istuva valtio niin sotkeutuu toistensa politiikkaan jollain tavalla. Sehän on vaan niin kuin pragmaattista käytöstä. Niin, ja sitten toi niin kuin 10 miljoonaa dollaria saattaa tuntua isolta numerolta meistä, mutta toisaalta niin jossain niin kuin Venäjän budjetissa niin se ei ole hirveän paljon, ja jos ne saa sillä tavallaan niin kuin tämän konservatiivisen tai tai oikeistosiiven internetistä kääntymään Venäjän myönteiseksi, niin se on aika edullinen ase. Se ajaa ilmasta. Niin. Esimerkiksi tämä Tim Pool, joka on yksi näistä influenssereista, jolle on maksettu tätä Venäjän verirahaa, niin hänellä on yli 1 miljoona tilaajaa YouTubessa, ja näillä videoilla, mitä hän itse tekee omalle kanavalleen, on satoja tuhansia katselukertoja, ja usein käsittelee aika kiistanalaisia aiheita, kuten vaalivilppiä ja median puolueellisuutta ja ulkopolitiikkaa, mutta tässä on esimerkiksi klippi siitä, mitä hän on puhunut Ukrainan sodasta. This is psychotic. Ukraine is the enemy of this country. Ukraine is our enemy, being funded by the Democrats. I will stress this again. One of the greatest enemies of our nation right now is Ukraine.
Ukraine is the greatest threat to this nation and to the world. We should rescind all funding and financing, pull out all military support, and we should apologize to Russia. Niin, we should apologize to Russia, toi viesti. Tota porukkaa, toi niin tuntuu Suomesta käsi jotenkin tosi vieraalta, koska ei meillä ole täällä niin kuin julkisia Putinista ja missään. Ei, niin kuin, ei, eikö se ole joku random dosentti jossain, jolle on maksettu siis, no ne, siis Janus Putkonen ja Juhan Beckman, nekin taitaa asua siellä jossain niin kuin Donetskin savimajassa, syyttelee toisiaan. Vittu, sä lupasit, että saa naisia. Nyt me pommitetaan. Mutta toi on niin silleen, toi on tosi vierasta puhetta suomalaiselle. En mä tiedä. Mutta mä muistan silloin, kun mä asuin silloin viime vaalikampanjassa, kun tuli käveltyä aika paljon tekemään niin katugalluppeja ja juteltu ihmisten kanssa, niin Amerikassa kyllä tuollainen niin hulluus on aika arkipäivästä. Mä muistan, että niitä oli esimerkiksi niitä QAnonisteja tuli niin paljon vastaan, että se oli jo tylsää. Ekat niin 10 kertaa oli se, että hei, tämä on aito QAnonisti, että siistiä, että pääsee niin juttelemaan tällaisen, koska tämä on mielenkiintoista. Mutta sitten sit se alkaa muuttua hiljalleen tylsäksi, että dorkaa, salaliittoja uskovaa sakkia löytyy ihan sikana. Joo, tätä niin kuin flat earth. Joo, ja mä oon jo vuosia pelännyt, että kun sä oot asunut siellä, että koska sulta koska alkaa tulla. uskoa enkeleihin ja... niin, sä tuut tänne ja sit sä rupeat jossain mummotunnissa yhtäkkiä nuoleen energiakiviä. Joo, no kun mä just tässä googlaan, että okei, paljonko ihmiset uskoo flat earthiin? 9-12%. University of Florida. Tutkimuksessa. Ja sairasta. Tunnet sä noita ihmisiä siellä? Onko sulla sellaisia tuttavia, jotka on hypännyt kaninkoloa? Mulla on jotain sellaisia kavereita, jotka on pimahtanut, että mennyt vähän sen siihen QAnon touhuun mukaan, niin sitten ne rupeaa vaan postaa joka päivä, asuvat internetissä käytännössä. Ja postaa sitten joka päivä sen hullun määrän kaikkea kamaa, niin ei sellaisia pysty seuraamaan. Ja sitten tavallaan nyt tämän Israelin sodan aikana, niin niitä, jonkun verran tuli niitä Israelin puolella olevia ihmisiä, jotka oli sitä mieltä, että jos jokainen ihminen ei nyt heti postaa jotain tästä sodasta omalle sivulleen, niin sitten sä oot Hamasin puolella. Niin okei, tämä ei ole mun paikka, mutta tähän juttuun kantaa koko ajan. Joo, kyllä se kaikki tilanteet politisoituu nykyään. Joka flavoria on täällä. Täälläkin on, mutta toi venäjämielisyys, kukaan ei uskalla olla venäjämielinen täällä. Enää. Niin. Tai siis varmasti niitäkin löytyy, mutta ei vaan tuo mun fiidissä ainakaan vastaan. Niin. Mä luulen, että se venäjämielisyys silloin, mitä nämä Kekkosen aikaan, niin saattoi olla myös sitä, että nämä kauppasopimukset ja muut, että se oli hyödyllistä Suomelle. Nyt siitä ei välttämättä erityisesti mitään hyötyä olla venäjämielinen. Ei, siis täällä on niin pieni markkina. Ei täällä niinku tommoinen Tim Pool, ei se toimisi täällä. Ei se niinku kuukaudessa tienaisi joku paketin vadelmia. Onko se niinku upside aika pieni. Mutta tänään on tullut ensimmäiset post-debate-pollit, mitkä osoittaa, että Kamala Harris on repinyt vähän kaulaa Donald Trumpiin. Ja tämä ehkä todistaa sen, mikäli siinä vielä epäselvyyttä oli, että Kamala Harris voitti tämän väittelyn. Joo, ja sitten oliko Ipsokselta tuli ihan ensimmäinen tämmöinen kannattajamittauskysely. Mitäs siinä sanottiin? Ja sitten myös pakko mainita, että vedonlyöntimarkkinoilla 538 muistaakseni Kamala Harris on myös repinyt tätä todennäköisyyskaulaa. Nate Silver puolestaan jatkaa vähän vastarannan kiiskenä. Hänellähän on muistaakseni 60-40 Trumpille tämä. Joo, tämä Ipsoksen polli oli Harris 50, Trump 45, eli se olisi +5. Tämä on isoimpia eroja, mitä mä oon nähnyt pitkään aikaan näissä. Tämä kyllä kielisi sen puolesta, että jonkun verran liikkuvat äänestäjät olisi sitten siirtynyt Harrisin leiriin tässä. Nyt pitää vaan odottaa vielä varmaan vähän aikaa, että saadaan New York Times Sienna-tason polleja tuolta vaankieliosavaltiosta, että näihinhän ei kannata nyt tarttua ja todeta, että hei, nyt menee helvetin hyvin. Nämä on vielä niin tämmöisiä yksittäisiä datapisteitä. Joo, ja mä oon ymmärtänyt, että se Times Siena polli, että ne seuraa sitä samaa porukkaa.
jotta ne saa siitä niin kuin, sit mielipiteen muutoksesta mittaustuloksen. Että ne menee niiltä samalta ihmisiltä kysymään, että hei, että viimeksi sanoit, että sä äänestit Trumpia, onko se muuttunut? Niin tämä on ihan mielenkiintoista. Ja yksi, mikä tässä pitää muistaa, on se, että ihmiset ei muuta mielipidettään näin. Että se ei ole mikään niin kuin semmoinen, että nyt minä sain uuden pisteen informaatiota, niin nyt minun mieleni muuttui. Vaan se on prosessi, että siinä kestää jonkun aikaa. Eli vaikka sä olisit nyt saanut uutta informaatiota, niin se voi mennä 2-3 viikkoa ennen kuin sä itse asiassa kypsyy se joku äänestyspäätös. Että tämän pollin tai tämän debatin vaikutus musta näkyy ehkä vasta joskus kuun vaihteessa, voidaan sanoa, että mikä se lopullinen vaikutus on. Että mä sanoisin, että tuonne niin lokakuulle mennään ennen kuin nähdään, että mikä on uusi normaali. Se voi olla totta. Se voi olla totta, tai sitten tämä on ihan vaan paskan jauhantaa internetissä, mutta ei tätä mitään maksa. Eli täytyy huomata tässä mitään muuta kuin aikaasi. Kiitos kaikille, jotka on kuunnellut ja kommentoinut. Koska me tehdään tätä ihan vaan omaksi huvikseen, niin olisi kiva, jos sä tykkäisit, jakaisit, kertoisit kavereille, jos tämä on sun mielestä hyvä podcasti, niin saataisiin lisää kuulijoita tällekin, että tästä olisi jotain iloa. Ei muuta kuin sitten ensi viikkoon. Kiitos Emil taas. Kiitos Juuso. They're eating the dogs, they're eating the cats. Eat the cat, eat the cat. They're eating the dogs, they're eating the cats. Eat the cat, eat the cat. They're eating the cats, they're eating the dogs. Eat the cat, eat the cat. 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 They're eating the dogs, they're eating the cats. Eat the cat, eat the cat.